Yksityinen sektori ei voi ylläpitää näin suurta julkista sektoria. On leikattava. Suomen kilpailukyky ei kestä näin suuria julkisia menoja. On leikattava. Kestävyysvaje vaatii kipeitä ratkaisuja. On leikattava. On leikattava! Minulla on oma leikkauslista. Leikataan veronkierrosta, julkisen sektorin osaoptimoinnista eli tehottomuudesta ja hyväveliverkostoista eli rakenteellisesta korruptiosta, joka myös tunnetaan maan tapana. Meillä on varaa turvata jokaiselle ihmisarvoinen ja hyvä elämä.